Tervetuloa KPV-klubille otteluennakkoon. Ennen kuin se tulee mulle sunnuntain kotiottelu KPV AC Kajaani ja haastattelussa KPV:n päävalmentaja Jarmo Korhonen sekä pelaajista kapteeni Ville Koskima. Tervetuloa. Kiitoksia. Jarmo, viikonloppu haavat nuoltu. Mitä jää käteen tuosta Jaro-pelistä? Joo, se on tuota, niin, se häviä ja mukava osa aina pelin jälkeen selitellä ja ei niin kuin viettäisi lähteä hirveästi siihen enää takaisin, mutta jos se nyt löisi niin kuin sillä tavalla pakettiin, että tässä kuitenkin meren lähellä ollaan ja meillä oli kaksi kohtuullisen hyvää peliä alla, että ehkä siinä pikkasen oli semmoista, että lähdettiin niin kuin semmoisella kevyellä optimistijollalla reissuun ja Jaro tulikin meneekö siellä muskeliveneellä vastaan, että ei siinä niin kuin 3-0 taulussa niin enempää ei niin kuin kannata ehkä selitellä ja vielä tuomari kolmikko sattui hyppäämään sukellusveneen ja oli upouksessa, ettei nähnyt mitään eikä kuulu mitään, niin eiköhän nyt ole selitelty se peli, että Jaro oli 3-0 parempi siinä, että ruvetaan katsoa sitten seuraava peli. Tehdään näin. Uusi viikko ja uudet mahdollisuudet. Miten joukkue lähtee valmistautumaan kohti sunnuntaita? No se, tietenkin tappion jälkeen niin se käynnistäminen on vähän erilainen kuin voittopelin jälkeen, mutta reeni on paras lääke, ettei muuta kuin reenejä vaan ja sieltä se mieliala taas löytyy ja lauantaita kohti. Sunnuntain vastus on AC Kajaani ja he voitti tuossa viikonloppuna KTP:n. Minkälaista peliä itse odotat? AC Kajaani on vähän poikkeuksellinen joukkue ehkä tässä sarjassa, että se on tasokas joukkue ja tykkää, että peli niin kuin aaltoilee, että varsinkin heillä hyökkäyssuuntaan se kalusto on vaarallinen, että ne haluaa niin kuin muovata sen pelin semmoista päästä päähän peliksi ja tietenkin me niin kuin ajatellaan vähän eri tavalla siinä pelaamisesta, että kyllä me niin kuin halutaan, että siinä olisi kontrolli siinä pelaamisessa, mutta on haastava vastustaja ja tuota, niin kuin nähdään, että maaleja he osaa kyllä tehdä, että onko aika lailla sarja eniten tehnyt joukkueen maaleja määrässä, että vaarallinen hyökkäyskalusta. Kuinka erilainen KPV nähdään tuossa kotikentällä verrattuna tuohon edelliseen peliin? Niin, kyllä niin nyt pitää sieltä jollasta hypätä pois, että kyllä nyt tarvitaan tykkivenettä, että kyllä siellä niin tulee karjoja vastaan. Tuleeko nähdä mitään kokoonpanon muutoksia tai taktisia muutoksia? No katsotaan tuon viikon aikana, mutta kyllä siinä varmaan jonkunlaista voisi tuota niin tapahtua, että katsotaan nyt, että viikko tässä on aikaa ja mietitään sitä sitten sen aikana. Kyllä, kiitos haastattelusta ja annetaan sitten Ville Koskimaalle. Kiitoksia. Tosiaan Jamuakin tässä sanoi, että harmillinen tappio. Miten itse näet tuo Jaro-peli? No joo, sit on nyt tässä muutama päivä sulateltu ja katteltu videolta ja aika lailla, samalla lailla kuin Jamo sen näki, että mitä Jamo noista veneistä tuossa puhui, kyllähän se sillä lailla on, että me tiedetään joukkueessa, että me osataan pelata futista. Ja silloin kun me tehdään se hyvin, me tehdään kaikki niin kuin pitää, niin meidän peli on hyvä. Mutta se on ehkä se tärkeä juttu, että se pitää tehdä joka kerta. Ja joka kerta se pitää ladata uudestaan ja tehdä se sama työ ja sama fokus laittaa siihen peliin. Ja tässä Jaro-pelissä sitä ei mun mielestä ollut syystä tai toisesta, mutta se on nyt taputeltu se peli ja käyty läpi ja nyt katseet on sitten ensi viikon loppuun kohti. Ja pelit vähenee ja taistelupisteistä kovenee. Kuinka itse näet, kuinka tärkeä ja helppo on pitää fokus noissa oikeissa asioissa? No, kyllä se pitäisi olla helppoa, että me ollaan tiedetty siitä asti, kun me kauteen lähdettiin, että mitä me halutaan tältä kaudelta ja millä me se saavutetaan, mitä me halutaan, niin en mä näe, että siinä olisi jotain vaikeuksia pitää fokusta siinä seuraavassa treenissä ja seuraavassa pelissä. Ja tosiaan, niin kuin mainitsit, seuraava peli AC Kajaania vastaan, niin minkälainen porukka on tuolta Kajaanista tulossa? No kyllä se varmasti hyvä porukka on, että ei tässä sarjassa niinkö on nähty, että ketä ei niinkö voi lähteä aliarvioimaan. Että kyllä heillä on hyviä pelimiehiä siellä ja viime kerralla, kun oltiin Kajaanissa, niin tiukka peli oli sekin. Niin kuin sanoin, niin joka kerta se homma pitää tehdä. Että varmasti tulee tasokas porukka vastaan. Ja minkälainen KPV nähdään keskuskentällä? No varmasti nähdään erittäin latautunut ja energinen joukkue kentällä. Että
mihinkään vähempään me ei niinkö tyydytä kuin siihen. Että se on toive ja se on tahto ja tota, niin se tulee olemaan. Ja tuo sunnuntai-peli on perhepäiväpeli. Varmasti paljon lapsia ja junioreja tulossa paikan päälle. Varmasti toi nuorempi innostus futikseen sytyttää myös pelaajia kentälle. Joo, totta kai. Että tota, se on aina hieno nähdä, kun lapset pelaa ja harrastaa. Ja tota, siellä on sitä aitoa jalkapalloiloa, niin kivahan sitä on katsella. Hyvä, jäämme odottamaan tätä sunnuntain peliä. Kiitos haastattelusta. Kiitos paljon. Ja KPV AC Kajaani perhepäiväpeli yhdessä Halpahallin kanssa. Tarjolla lapsille kaikkea kivaa pelleistä paloautoihin. Ja tämä ottelu, kuten muutkin ottelut, alle 15-vuotiaille ilmainen sisäänpääsy. Portit auki kello 14.30 ja itse ottelu kello 16. Nähdään pelissä.